Tervetuloa seuraamaan tämän vuoden Puolan matkaa Toruniin. Sama jengi kuin viime vuonna, paitsi Valtteri ei oo, mutta sitten myös uusia ihmisiä mukana. Tervetuloa matkaan. Jippis! Jippis! Kaljaa! Galaxy! Podlachnął fotelami. I kilka of cabin first dogs, Jonas Mahtavasti, oli aika vauhdikas lasku. Kokonaislause. Matka meni mahtavasti, oli aika vauhdikas lasku. Matka oli uploadien arvoinen suoritus. Oi, matka. Päivä on edennyt todella hyvin. Nyt menemme majoitukseen, vaihdamme parhaat päälle ja menemme Soprano pizzeriaan syömään pizzaa. Onko sä saanut itse niinku paistettava salaa? Eikö tuo Antti-sukka? Hello from Poland. Today we are going to breakfast. And then maybe watch some international movies. Yeah, and we love international movies because we are the citizens of world. Wow! Ensi lumi! Se on joulun taikaa. Ai vittu! Przypominam także Państwu naszym widzom, że po raz 7 możecie Państwo Peter Deming, cinematographer jury. Hyvä. A pretty strong breeze blowing right now. 50 degrees Fahrenheit. Where's the fucking camera? We are here in Poland, about to eat some kebab. Kebab. Wow! Otan nyt kuvan. Noin. Olemme katsomassa dokumenttia nimeltä Mountains. Kaikki vuoret antavat. Täällä on 5D-elokuvakokemus. Ei vittu tästä näe mitään. Sillä on tuuletin persseen alla. Persse hikoa. On ikävä, jos persse hikoaa kesken elokuvan. Jep. Ja jos vuorilla tuulee, niin tuulee täälläkin. Persessäkin. Persse. Jännittävät puiset kahvat. No niin, nyt on tässä välissä käyty katsomassa joku Anle, en muista nimeä. Tehtiin näin. Se oli aika tyhmä elokuva. Sitten oli Jobin elokuva, joka oli oikein hyvä. Sentimental Value, joka oli ihan uskomattoman hyvä elokuva. Nyt mennään katsomaan Pikamin Kosteau. Tänään paistaa aurinko. Keille? Miehille tänään paistaa aurinko. Miksi? Tänään on kaikkien miesten syntymäpäivä. Eli miestenpäivä. Myöskin nyt mennään miestenpäivän kunniaksi katsomaan dokkaria miehestä. Eikä mistä tahansa miehestä, vaan Jacques Cousteauista. Ja kohta tiedämme lisää. Täällä haisee ihan kala. Liittyy varmaan aiheeseen. Ten drugi razem jest albo lepszy, albo jeszcze lepszy. A lot of people said to us that the second time is better or even better. Tämä itse asiassa maailman harvinaisin linssi, Arri 100 000. Siinä voi kuvata avaruudessa. Ei oo. McDonald's. Tilasin tämmöstä. Jälleen tappio alamaailmalle. Kytät vei tän
erään. Hei, mikä päivä tänään on? Miesten päivä. Hyvää miesten päivää. Meillä ei miehet näppäile. Miesten päivä! Miesten päivä! Miesten päivä! Nyt lähdetään vihdoinkin NRDlle. Am I right? Munkin terveisinä, niin terveisiä Jarmo Kiurulta. FSCn kakkospuheenjohtaja Matti Eerikäinen ei ole täällä herra Kalliomies. Miesten tapaninpäivän huomenta. Kello on 20:02. Vähän on huono olo, mutta hei, laitetaan tänäänkin homma rokkaamaan ihan rohkeasti vaan. Nyt jotakin syömistä ja sitten tänään luvassa illallinen. Kutsuttiin Matti ja Jammo illalliselle meidän kanssamme, joten se on luvassa tänään. Miten tää niinku miesten päivä meni? Miesten päivä meni miesten osalta tosi miehekkäästi. Miesten tapaninpäivä. Tänään otetaan iisisti. Tässä illan ruokapaikka. Tänne tullaan Jammonkaan. Jan Olbracht, miesten päivän keksijä. A później już lecimy gładko z waszymi. Ollaan tynnyrissä, oltiin syömässä, Jarmo ja Matti oli täällä. Yeah, losers ei ollut täällä, mutta real ones oli. Kyllä mä koen, että tässä ihan niinku onnistuttiin seurueena ihan tyylikkäästi. Matti halusi ottaa kuvankin. Tässä kuva. Yksi muuten faili oli. No. Ei onniteltu miehiä miesten tapaninpäivänä. Vittu. Ja ne koko ajan niinku odotti, että koska me onnitellaan. Ja sitä ei vaan niinku tullut, siksi ne lähtivät. Voi paska! No niin, Matti Eerikäisen mehu jäi tuohon. Juomatta Matilta jäi. Tuossa mukissa on Matti Eerikäisen sylkeä. Kloonota. Kloonota! 5 Matti Eerikäistä. Jokaiselle oma Matti Eerikäinen. It's close. Maybe. And I got this one yesterday, so you see I'm gonna paint this white paper towel. Ne viedään kaiken pois. They are packing up. Kaikki menee roskiin. Gridi menee roskiin. Kredit. Softbox menee roskiin. Kouken linssi menee roskiin. Here we go for today's number, 2022. Each ball has a number. Numbers 1 through 10. Pick a number. Today's number is 6. Nyt on Kamerimagen viimeinen elokuva katsottu. Nyt matkaamme syömään. Autenttista puolalaista ruokaa tähän. Matkaamme siis sieniravintola Pierugiin, joka on tunnettu sienistään ja atmosfääristään. Kutsuvieraana saapuu seuraamme Jaakko Taavali suoraan Vienasta. Leeti sanoo sitä Taavi Jaakko lapsi. Vienasta. Viinistä. Mitä? Eri asia. Eikä ole. Missä? Monta Pitkää kylmää lyyperiskissää. Ui, kato. Potkulauta. Do some tricks. Tervetuloa Torunin oma sieniravintola. Ykkössienet täältä. Oh yeah. Oh yeah. Hyvää miesten Marion päivää. Tänään juhlitaan sitä, kun kaikki miehet on siitetty tänä päivänä. Hyvää miesten Marion päivää. Hyvää miesten Marion päivää. Kiitos. Iltapäivää. Ei kun mitä? Mikä päivä? Mikä on? Käytetään oikeita nimiä. M-A-R-I-O. Niin huomenna on Luikin päivä. Mitäköhän tilaisin?
Tilattiin litran kaljat, mutta saatiin pienet kaljat, eikä oikeastaan saatiin vaan pienet. Missä se täällä on? Missä se täällä on? Se on niin pieni. Thank you. Voi hyvänen aika, mikä pönttö. Tästä. Siis täällä savua joku. Heiseri on päällä jossain. Eetu jonottaa joulupukkia tapaamaan. Me ollaan tutussa. Kaljaa! Uudestaan! En mä tajunnut. Käy! Ollaan koitettu juoda 100 kaljaa. Ja tässä on tilasta. Kerttu johtaa. Aino. Eetu. Nämä on vanhoja lukuja. Oikeasti täällä on niin Kerttu on juonut 21 kaljaa. Aino on juonut 20. Suomen mittapuulla tilanne on se, että Aino jakaa 3. sijan Suomen mittapuulla. 21 kaljaa. Aino on Suomen 3. kovin kaljajuoja. Me hävitään kaljakeisari 6000 ja Sanders Maestro, niin heille me hävitään. Ja sit sieltä tulee aika kova kattaus meidän omaa sakkia. 80 kaljaa. Kunnioitettava suoritus, kyllähän tuolla nyt keisarin arvonimen jo saa. Narika! Täällä on ihan hullunkurista. Hei, hyvää lauantaita ja miesten loppiaista. Tänään on turistipäivä, 0 elokuvaa, pelkkää katselua ja ihastelua. Miesten loppiainen, miesten loppiainen, miesten loppiainen. Eikä tällä ding dong joulutorilla. Nuo lapset on tuleessa tuolla lavalla. Ja meidän on vaikea ymmärtää, kun me ei ymmärretä kuulla. Juodaan glögiä ja lapset laulaa. Dźwięki kolędy cicho niesie wiatr. Potem się dziś radością razem z nami siąść. Największy dar ukryty w sercu masz. Miłość krąży wokół nas. Miłość krąży, zatrzymuje czas. Tumpaskaa reissu koko ajan mahakipeen ja on kallista olutta täällä tässä maassa. Paskamaa, paskareissu, paskaa. Nyt on ihan perseestä. Täällä on lapsia. Ai totta. Tosi kivaa reissu ja mahaan ei satu ollenkaan. Nyt meidät yhteen liittää vain muistojemme maa. On aika purjeet nostaa ylöspäin. Turvallista matkaa alueella elämään. Kanssa hyvän ystävän. Toistetaan vielä. Kanssa hyvän ystävän. Ottakaa minut harkkaa, eikö?